Sä varmaan liikut, synti. Joo, mä tulin ulos sitä huoneesta. Joku ampuu tässä minun lähellä. Ei kuulu yhtään. Mä säyttelin sun. Eke tappoi jonkun. Fentti. Se on musta tommoista tyyppiä. Lähi pois synti siitä sitten, jos kuuluu askeliin. Niin... Joo. Tuota. Olikohan tuo yksin? Oi! Ah! Hei! Ei tosiaan ollu. Hyvin piilossa, mutta se kävi hyvin piilossa piiluksu, niin kapia se. Latvasi. Oho! Oho! Se oli siinä. Oho. Rusahus kuulu tänne asti. Hop! Nyt on helirässilleksi olette menossa. Joo. Kylläkin. Selvä korski sanot zombit, mutta varmaan meistä syntyy. Varmaan ei. Niin. En mä usko, että... Niin... Vois tietysti olla. Epäilen kyllä. Syntyy niin. Ne syntyy niin helposti nyt. Niin, toisaalta kun on niin vähän porukkaa. Heres pelaaja! Op! Nonni. Mä kuolin. Nonni. Ei vittu meikäkin kuolla. Vittu. Käy jake hoitanne. Ai! Meikä kuoli. Täällä on koko tiimi. Meni toi pitkälle talolle jo. Mä näen se. Tuolla makaa. Tää on se, ketä me ammuttiin äsken. Missä se makaa? En tiedä. Merkillä. Mä koitan laittaa tohon jonkun täpä. Enemmän oikealle. Mä sinisellä. Joo, 600 metriä se makaa tuo. Mulla on 1.2 kilsaa. Mä ammun sitä kerran, mutta ei sille varmaan mitään käyttää. Minkä se yksi freshbani meni?
Vissiin pitkälle tällä. Osui. Ja katkesi jalka. Mun lisä. Vittu, kun se ryömi, niin mä en osu siihen varmaan aina. 1200 meikä ampuu. Mä tiedän, ei osu. Mennä ei kuolla. Vittu, nää on tuhnuin nää 308. Ei meikä näe sitä. Tuo se juoksee tuolla, missä zombi hyppii. Ei vittu, sit takia vaan pää, kun siinä on tommonen monttu. Osu! Kuoli. Kuoli. Niin 2.3. Tästä minä ammut sen sudet ja ampuu varmaan meikitteen. Mm. Merkihän tulla itekin kuule sinne pelleille, kun oli 21.30 vasta tuo peli. Noni. Niin, eihän nyt sushia makkoile. Susi hukka siellä, kölliin. Pitäisikö meidän vielä, kun sä oot tuo Krasnostavin kaupunki, onko sieltä zombit? Pekka ammutti. Aha! Ei kuulu mitään. Osuja tuli haava. Sitä ne kyttäs sitä, missä sä ammuit. Joo, luotia tulee sarja. Mistä ne ampuu? Mitä tosta mulle ei ihan, kuulu? Ihan soutin suunnasta veikästi. Souti tai south east. Hei vittu, meikä säikähti ja kuoli! Mitä? Ei ketään missä. Niin, jos ampuis vähän kauempaa, jos nyt niin uskaltais sit tulla pihalle sieltä kauempaa. Kello on eniten panokseen. Mulla on panokseen, mä voin vielä tuonne mettään ampua. Mä sinne ylärinteeseen. Joo. Voi hämätä, että on pari asettakin vielä. Noni. Jännittää pelkästään edin laukas. Kohta kumoa. Altafner jää pois. Niin, no, mä tiedän, että kohta se ääni tulee silti jännittää. Eikä se kuka kuolee, kun täällä on jotain porukkaa, mitkä niin kuulee. Oi saat! No eihän tuo edes kuulu. Toki mä olin täällä sisällä. Aika hiljaa kuulu, täytyy sanoa. Mä en kuulu mitään. Nyt kuulu. Nyt joo kuulu. No hyvä, tähän kuulutelee kaukka. Nyt kuuluu paremmin, kun tuli ulos. Ai vittu, me ei kammuta! Ai! Noni! Ei vittu, ihan oikeesti! Oi! Joo, vaan tää juttu.